Joo, eli mä tuossa toukokuun lopussa sairastuin mykoplasmaa. Oli viimeisiä pelejä HSV:n kanssa kaudesta, että vähän jäi silleen huono maku suuhun, kausi päättyi ennalta aikaisin. Sitten mä toukokuun lopussa lensin takas Suomeen. Sitten mä ihan 2 kuukautta ihan vaan lepäilin ja alkoin sitten heinäkuun alussa mä liittyin A-seudun mukaan. Alkoin taas treenaamaan A-seudun kanssa. Nyt mä tässä vähän yli kuukauden ajan treenannut, laittanut itseä kuntoon. Ja hyvältä tuntuu taas, mutta kyllä se huomaa, että siinä on vielä matkaa siihen samaan huippukuntoon, missä mä olin silloin Saksassa, mutta mä tein nyt vaan kovasti töitä sen, että mä pääsen takaisin siihen kuntoon, missä mä olin silloin. Tosiaan nyt sunnuntaina sitten olisi tarkoitus pukea taas A-seudun paita päälle vuoden jälkeen. Siitä tulee sunnuntaina oikeastaan yhtä päivää vaille tasan vuosi, kun mä viimeksi pelasin A-seudun paidassa. Ja nyt paluu kentille vähän yli 100 päivän jälkeen, niin toivottavasti mä nyt pääsen kentälle näyttämään taas osaamista ja mukaan palaa taas vanhen pelikaverin luokse. Eihän se ole varmaan vielä, että pääsen mä kentänä, mutta toivottavasti Trane uskaltaa antaa mulle jotkin minuuttia, niin sunnuntaina nähdään sitä raatissa. Tammikuussa lähdin Inttiin tuonne Kajaaniin. Siellä heti aloin sairastelemaan vähän sen ja loppujen lopuksi sitten toukokuun alussa iski mykoplasma päälle. Ihan vuodet potilaana joutui olemaan. Tässä nyt 4 kuukautta ollut. 3-4 kuukautta ollut niin kuin vähän vajaakuntoisena. Noin kuukauden ajan pystynyt reenaamaan kunnolla. Pikkuhiljaa pääsemässä pelikuntoon. Koko ajan paremmalla fiiliksellä eteenpäin. Ja vielä onneksi on pelejä jäljellä, että pääsee pelaamaan niissä.